historiallisesti kuluttaminen on suuressa muutoksessa. Että se, miten me ajatellaan, että miten kulutetaan tällä hetkellä, on hyvin erilaista kuin mitä me ajateltiin esimerkiksi 10 tai 20 vuotta sitten. Ja tällä hetkellä se liittyy siihen, että me halutaan jotenkin käyttää resursseja viisaammin. Tietysti siinä ei poistu se tosiasia, että ihmiset haluaa silti niin kuin myös sitä hyötyä ja sitä iloa itselleen, mutta siellä taustalla on silti tällainen ajatus. Meidän tutkimuksessa me löydettiin 4 tällaista selkeää teemaa, missä on massamarkkinamahdollisuuksia. Ensimmäinen liittyy siihen, että se painottaa paljon enemmän tavaran pitkäikäisyyttä ja miten me voidaan saada enemmän hyötyä siitä omistamisesta. Toinen mahdollisuus on se, että varsinkin jos mietitään tällaista vastuullisempaa kuluttamista, niin se on usein sellaista kuin raskasta vastuunkantoa, niin kuluttaminen pitää olla sillä tavalla iloista. Ja jos me voidaan edistää iloista kuluttamista ilman sellaista vastuunkantoa, niin se on varmasti mahdollisuus. Esimerkiksi käytetyn tavaran myynti on sellaista. Kolmas alue on suhde luontoon, että ihmisillä on hirveän sellainen positiivinen ajatus, että jos mä jotenkin voin kuluttaa sillä tavalla, että edistän mun suhdetta luontoon, niin se nähdään hirveän mielenkiintoisena. Ja 4. on se, että tällainen ajatus siitä, että omistaminen voi olla myös hetkellistä, että vaikka mä omistan jotain, niin se ei tarkoita sitä, että se on sen elinkaaren loppu, vaan että se on enemmän investointi. Mä investoin tähän ja sitten mä voin ehkä myydä sen eteenpäin ja sillä tavalla se ikään kuin jää minulle se tavara. Tämä kehittyy vähän eri tahdissa eri toimialoilla, mutta mä luulen, että muoti on sellainen toimiala, missä tämä on selkeämmin esillä tällä hetkellä. Oikeastaan kaikki nämä alueet, joista mä äsken puhuin. Että hyvä esimerkki kyllä on tämmöisestä hetkellisestä omistamisesta, mistä mä puhun, on esimerkiksi muodin käytetyn tavaran osto ja myynti, joka on siis kasvanut räjähdysmäisesti. No niin kuin mä ajattelen näitä teemoja on se, että kyllä tämä perustuu siihen, että me vastataan ikään kuin uuteen kysyntään. Ja silloin yritysten pitäisi vaan ymmärtää paremmin asiakkaan tarpeita, miten myös nämä uudet tarpeet on nousemassa esiin. Ja sitten vaan ikään kuin kyseenalaistaa nykyistä liiketoimintaa, miten me voidaan vastata näihin uusiin tarpeisiin uudella tuotteilla ja uusilla palveluilla.